se on varmaan tässä. Anteeksi, tuleeko se milloin seuraava? Tulee siis Paavo tulee semmoisia kampanjakirjoja päivittäin. Kyllä tuon Ylellä kirjoitan tämän loppuun. Esimerkiksi. Niin, Paavo Arhinmäki, minkä takia sä haluat presidentiksi? No, Suomeen tarvitaan presidentti, joka pitää Suomen liittoutumattomana NATO-jäsenyyden ulkopuolelle, puolustaa hyvinvointivaltiota ja toimii vahvasti vähemmistöjen syrjimistä rasismia vastaan. No, viimeisimmässä Ylen kannatusmittauksessa. Kiitoksia. Pahoittelen, jos mä oon pitkäsanainen, mutta kun se on vähän niin kuin, vielä kun on itse niitä... Niin kuin siis, ei ole tarkoitus, että se olisi helppoa. Ei kun siis sekä kun mä oon itse nähnyt, kun niitä käsitellään, ne tulee ne listat. Joo, se on hyvä. Mä ottaisin vielä yksin Hyvä. Jep. Yes. No niin. Mä en ehtinyt syödä lounasta, mitä mä ehtisin syödä sen? Ei, mutta siinä on VLC täällä. Siinä on jotain kermaa. No. Niin. Mä katsoin, jos sieltä saa jonkun. Tää on hyvä. Hyvä, että tämmönen yllättävä lounasta on. Kuitenkin aina palkitsevaa, että saa syödä lämmin ruoaa. Mitäs tartsi? Presidentin esittelyyn kysytään. Tää on aina tyylikäs amerikkalaisasu. Lenkkarit ja puku. Itse pitäisi olla bootsit, kärmeenahka-bootsit. No, tuollahan tuo Soini on vähän bootsimaiset ne sen. Eikö nää pitää laittaa, kun me ollaan torilla, niin siellä on pakko olla tällaiset jalas kun on, niin siinä on varpaat ihan jäässä. Voisit vaihtaa näin takaisin, kun menee sisälle. Miten kiireinen tää loppuaika on ennen vaaleja? Ihan löysä. Hei, yleisellä lainata kynää ja sais nimikyttämyksen tuohon, niin se on mulla lyijykynttä. Ripustan sen oikein raameihin. Kiitoksia. Mä katon YouTubea. Joo. Mulla on Suomen ennätys siinä. Viimeksi kävi syksyllä ton skeittipuulin muun muassa testaamaan. Niin joo, mä olin tuolta joku kuva tuolta. Joo, Facebookissakin on kuva siitä hauska. Venäsin kauluspaidassa terveenä ja liikkuu. Tiedätkö, mikä on ihmisen normaalipaino? Lääkärit sanoo mulle, otetaan pituudesta 1 pois edestä, niin sitten. Täytyy olla vyötärön paikka miehille. Näin se melkein on. Sitten mulla on pikkusen liikaa. Tämä Mietukin sanoo kerran 1 edestä. Kuulee sellainen Mikä historia ja yhteiskuntaoppi? Sanoitte sitten, että tuotte tapaan presidenttiehdokasta. Tää on vähän kuin... kattoo Arhinmäkeä sanoo, että joo. Kyllähän se menee niinku, jos tää ei mene opetuksesta, niin mikä sitten? Eilen Järvenpäässä tietysti lukias pääsi. Siellä oli tuhat. Sillä, että saisin isäntäni kotiin hetkeksi aikaa. Eihän sillä jää. No niin, missä se Seiskan toimittaja on? Lisää vauvoja tulossa Riihimäkeläiseen. No niin, mennään eteenpäin ohjelmassa. Tämä on hyvä istua sinne, vai ainakaan sä istut säkin kuule. Meillä on kyllä ohjelmaa varattua. Me jatketaan kohta Paavon kanssa. Ja radiopelippu on jälleen riesalainen. Eduskuntaa kaikka kelpaa, hei! Paavo, syö mukaan! Paavo, syö mukaan!
Hei, kiitos todella paljon. Oli ihan mielettömän hyvä. Kiitoksia. Kiitos. Tuossa on niinku, täältä on kehittynyt joitain ei niin lahjakkaita, mutta kuitenkin tunnettuja aikaisemmin. Niin. Oi vaan. On jo esiintynyt poliittisia. Läpätuppos. Niin, että toivoa todella on, kun on lahjoja jättää vielä taustalla. Mahtavaa.